Good morning, everyone. Let's go to buy fireworks for New Year 2026. Happy New Year! Happy New Year to everyone. Biglang taas yung lamig ngayon, guys. Nasa -11. Inside 2 days na snowing. Tubos yun. Pagbalik niya, yun ang sakyan namin papuntang doon sa dating workplace ko sa K Supermarket. Kasi umuusok na naman ang aming hininga sa lamig. Very cold. Very cold. Totally sa umuusok talaga ang hininga namin. It's once a year ba magsindi ng fireworks. Morning snow. Morning snow. Morning freezing. Morning cold. Cold, yes. We're on a bus stop. Yes. Waiting the bus now. Pag lumabas yung araw, ang kapalit ay lamig pag ganitong winter season. Ayun. Yes. Ito. Yeah. Ayan, nandito na kami, guys. Kato. Grabe yung 2 days na snowing, guys. Oh. Meeting ka to, bibi. Alamin na sini oy. Ito yung May natani ka to, sisa. May naisin kaupan. Ni, sitin rat. Boy, may kao ta sama. Lip po sitin kon eme pit katas. Tamboy may na situ. So, nimpe mo biela. Lot kumini sitin alas ita ni. Ito yung guys. At ni, sa may upo sitin siya la. Lume. Na ka to. Buwari. Malunin siya. Turma si Mayda. It's the same place, guys, yung Bilhan ko din last year. Bumili yung panganay ko. Ngayon ako na ang nakatokang bibili ng fireworks dito sa kay supermarket ko, lola. Mayroon yung isa sa Tukmani pero mas easy yung bus dito kasi. Yeah. May naisin si Salay ka. May naisin ka to. Si Salay ka. Mamaya bili kami pag after nan. Yung may si Tinta kaisin. Wow, menta. Ya, hyvä uutta vuotta teille. Paljon sitten tässä. Mitä purkataan? Joo, tulemme kun se raketti pitää olla joka vuosi. Tai mitä se on aatuna? Pitää olla kerran vuodessa sanotaan. Joo, no tuon iloa teille. Dati kong mabait na Bibi, usitan si Tani. Mabait na katrabaho dati dito. Hirap na akong makabalik dito dating workplace ko. 8 years na kasi lumipas kaya bago yung boss, then hindi na nila need ng extra worker ba. Kaya it's okay. Hanap ng ibang workplace ba. Saan bibilay pa? 50% off. Oh, yan dami pa. Ay, ganda. Wow. Medyo mataas yung presyo dito ng chocolate kesa sa Prisma. Ang pali yung biela bibila busukla mita sa tet. Tas iten son kasinet. Nag-grocery kami saglit, guys, then tara. Bili tayo. Tatas. Nani? Sesi na. Yan. Palyo ko nita.
Onko joku... 3 kappale. Niin, ei ihan laatikkoa, mutta... Joo, no toi on kumpputukki pikku. Se meni Isoja takaisin. tässä näet, se on 3 kappaletta, 990. 20. Tuolla se Galaxy on 27. Melkein 28. Okei. Tumaas na nga sila. Dati 25 lang. Ayun. Pusitan tayo sa sama. Aina mä haluan avata tätä, mutta ei tätä. Kato, ei Ei tätä. tar- Mä en tiedä, onko. Se. Joo, sama. Suosik. Ja sitten, mitä toi? Onko se vähän pienempi toi? Pieni. Okei, se tuli niitä eri värisiä niitä niin. Tää on semmoinen, mistä tulee eri välissä. Toi, tää Tuo joo. Auki pamahtaisi. No, okei. Mä otan tätä sitten. Niin mä otan sitä yhden. Mä luulisin sitä, se meni ylös ihan, mutta se on vähän sen jälkeen se kuin popcornia juttu. Joo. Okei, ja sitten mitä? Tuleeko muovipussi? Joo, ehkä varmasti. Toi. Mitä tuo? Mitä tuli sieltä? Tää on stikka. Tässä on värkkä. Varikat. Kato. Tämmönen, sieltä tulee 8, tulee molemmista. Okei, sitten pidi... Tässä on periaatteessa... Ei, okei. Mutta tää ei räjähä mitenkään, se kannattaakin lumihankkeen pistää pystyyn, vaikka se tulee 8. Onko melkein sama? Joo, tää tulee 8. Vähän pienempi vai se? Kyllä. Okei, mä otan sitä sitten. Tämäkin. Joo. Okei, se riitä ehkä. Joo. Dan na kami mag-buy ng fireworks, guys. Naki 2 euro. Nagsayang ka na naman ng 2 euro eh. Sa toys. Waiting kami na bas pauwi na ng ng bahay. Nasa 40 din. Almost 40. Nasa 39 something. Ang menettä basta. Last year, lagpas 100 yung pinaputok namin eh. Yung panganay ko kasi bumili. Pag ako konti lang. Tapos na yung yung store dito sa Polola, yung Puilo. Mitä et ota mukaan? Sormi. Okei. -11 guys. Ang lamig. Niin. Joo, meillä on paljon. Niin, mitä se? Oh, 20 euroa myös. Niin oli Italiassa. Kiva olla Italiassa. Niin. Mm. Yes, nandito na kami guys. Ready to fireworks later. Alisa. Ayan yung mga nabili kanina guys na fireworks na ipaputukin namin mamaya. Then bumili ako ng ng flowers nasa 2 euro lang siya kaya bumili ako. Pink ang color ng amaryllis na Sä to. heräsit aamuun. Sanoit, että se oli taas sininen. Ayan. Waiting mag 6 o 7 PM din. Punta kami sa labas.
Ei sitä se poikki. Ayan, preparing ako guys ng palitaw. Ito gusto ko pag pag bagong taon, yung palitaw na malagkit na binilog-bilog, small ball. Ayan. Then, for kids, tart bread. Yan ang aking palaman, yung apricot, then strawberry marmalade, yung panglagay. Lalagyan natin ng shake mamaya. Itong malagkit na palitaw, ako lang kakain. Kaya gusto ko rin ng para sa sarili ba. Ayan. Diretso na natin sa kumukulong ginger with brown sugar yun guys, yung nasa tubig. Dahil ako lang naman kakain. Ayan. hindi na kailangan guantes ng parehas na sa dalawang kamay. Ayaw ko lang naman, pag nagmasa kasi ako, ayaw ko yung dumidikit guys, kaya ito, ginamitan ko ng guantes ang aking isang kamay. Ole. Voitko laittaa jäitä? Ito ya, ito sa. En tarkoittanut sulle, mutta tuli ilman välistä. Sabi, pag lumitaw na daw yung mga small ball, then yung bilo-bilo, luto na. Ayan. Dessert mamaya after ng eating after fireworks. Isa sa kinalakihan namin guys sa probinsya, sa Bicol, ito, palitaw, padalos-dos ang tawag. Ang daming pangalan nito. Pinaltaw. Sa salita namin sa probinsya, pinaltaw, palitaw sa Tagalog. Together man. Ayan na guys. Tapos na rin ako. Ito na lang. Then, yung iba lumitaw na talaga. Its mean is done or almost done. Han haluaa oranssi. Orange lime. Mitä lemonia. Yes. Ang palitaw guys, It's done cook guys. Then move on ako dun sa tart bread. Ayan. Gawa natin ang design. Hindi sana yung mga anak ko sa mga malagkit na yung mga glutinous rice na dessert pa. Kaya kailangan kong gumawa ng para sa kanila talaga. Cake, wala na akong time gumawa ng cake kasi minsan ako lang naman taga-ubos eh. Gagawin ko na lang yung mga binabalik-balikan nilang kainin talaga after ng Christmas, after ng New Year. Yung ginawa ko nung Christmas, ubos eh. Pang 3 days with kape. Snack nila.
Magta-try ako ng ibang design dito sa kabila. Then I put here strawberry marmalade. Okay, then ready to bake. Nagtitry ako guys ng ng croissant. Na style hindi ko magawa eh. Iba pala yung yung cut nun eh, kaya hindi ko kinat ko yung square kinat ko ng mali pala eh, kaya hindi ko kaya no nagtry ako hindi ko makuha eh. Kailangan pala ibang cut siya eh. Ayan na. Pang next go to oven. Pwede na pagtiyagaan guys. Yung ang aking mini croissant. Oh, strawberry marmalade na lang pala ang aking nagamit. Na bumili pa ako ng extra apricot na marmalade. Enough na pala yung isang ganito. Next time gawa tayo ng sariling dough ng parang style Spanish bread with apricot na palaman. Ay, muni. Done baking guys ng star bread or tart bread. Ayan na. Ang aking first time croissant. Oh my goodness. Not bad. Kato Alisa. Oh. Mini croissant. Ito ang kaibahan ng marmalade guys na strawberry Mas maganda talaga yung Ganito ko pa palata ko linto. ni marmalade. Hindi siya ano ba yun? Sumasabog sa ibabaw ng tart. Wow, naubusan kasi ako sa Prisma eh. Kaya yan na lang tinry ko. Yan Okay na rin. Pwede na pagtiyagaan ba for dessert mamaya. Then, waiting na lang kami mag 6 or 7 p.m. for fireworks. Yeah. Ayan, nag-start na kami guys. Hindi siya ganun lang siya. Hindi siya pumuputok eh. May nasidento pa. Go to the fireworks place. Alisa. Hipa. Hala. Mita si Plapla. O kasi. To ko sini Meon. Hindi naman siya pumuputok, ganyan lang talaga siya eh.
Panakot lang ba? Ayan. Kanina pa sila nag-start, mga 6 p.m. Nagsimula na silang nagpapaputok eh. Kami ngayon mga 9 p.m. pa lang dito sa sa Kolola. Hala, tasin na. Oh, yung kasi tao si ko. Ay, hana oh. Oh. Moon night. Ay, hindi pa naman masyado talagang full moon. Grabe, biglang taas yung lamig, guys. Nasa -15. Of course, same place lang kami magsindi ng fireworks. Mayroon na rin nauna dito. Oh! Yeah, oh, yung kaunis. Tulala. Oh, punain ng tule. Uudelleen. Ei enää siis niinku, Ha? sitä on täydellinen käytä, ei tule yhtään. Mitä yhtään? Ei tule yhtään, että niinku syttyy hyvin tää. Oh, siellä on. Lisää. Ui, kaunis. Alissa, lopeta toi juttu. Siellä on joku raiveili. Muistatko sinun pitää laittaa, Arto auttaa, kato Obaman sitä. Sinun pitää laittaa kainalo, kun ette käytä. Hei äiti, onko meillä sitä, mikä voi... Se kun laitetaan siitä, meillä on tikko ja laitetaan... Ei joo, en osta. Meillä on sitä ne toinen. Ai siitä, mikä voi tehdä. Me sitä ne, ei tarvitse seisomalla sitä vaan. Oh. Helposti sitten. Se helposti menee. Vau. Alisa se. Alisa. Alissakin voidaan kahdestaan. O nani. Tiedät, jos ei pitää laittaa kainalo. Mabilis ma-frozen yung yung pang sindi. Pag ganitong malamig. Alisa, alas mo. Oi! Oi! Meni suoraan keskelle, bebe. Mä annan Alisa pistää sen. Okei. Alisa, sytytä sä toi nyt. Sytytä sä. Kimiet. Nyt mä teen keskelle. Ota urasta. Mitä Artuna on? Uy, ala vaan heitille ne koran siis siellä katumahan, no. Suoraan sitten sinne. Uy! Mitä Alisa tekee? Siya din daw maglagay. Huomaatko, kun saavuttelee nää tonne? Niin, pitää suoraan. Oh my god. Noni? Ui, hyvä. Niin. Älä lumea. Laita kainalo sitä. Tahan. Mä haluaisin laittaa taas. Haluatko laittaa? Oliko helppo? Joo. Walang takot si Alisa, sila nagsindi. Vedetään nyt pienet, eikä kato. Oikeasti ko Alisa? Oikeasti ko Alisa? Ui. Oh my god. Ammutaan vähän tonne. Laita Bibi, laita. Nyt kyllä saa hyvä kulma. Oh, juoksi. Hyvä. Hyvä, tuli hyvin kameralle. Niin, se on mennyt sitten sinne. Ei nyt jää ylös. Niin. Mun pitää... Niin sä laitoit se Mitä nimi? Blue Green Glitter. Oho. Miksi se on pitää? Se on vähän vino. Voinko mä sytyttää? Uskomatonta. Mitä sitä nyt on tehnyt? Onko se 13? Okei. Oi, nagbatch na. Oikeasti Alisa. Taga-sindi. Oh, wala. Oi, iso. Oh, heillä on paljon. Oh. Ai, okei. Oi, heillä on paljon. Wow. Wow. Ihana. Uy, madami sila, madami.
Happy New Year! Kato, ota. Wow, Chi. Loppu. Okei. Oh. Oho. Joo, onneksi ei meni sitten. Anteeksi. Ei vaan. Oh my god. Kyllä. Mitä ihmettä? Tiedätkö mitä isäsi oli? Muistatko sitä? Ai se jäi maahan. Niin, uskomaton. Se 2 kertaa meni maahan sitä, niin ei meni. Narkuvuoro. Se oli iso. Mä voin auttaa sut. Se oli pelottava oikeesti. Se räjähti sitten ihan. Onneksi ei ole ketään tuon. Se räjähti tuon, niin muistatko? Alisa, Tää on vitu vinus. se toinen iso. Another big. Oi, ajattaa. Oi. Oliko se mennyt puuhun? Niin, se on vähän... No niin, äidin vuoro mä kuvaan. En halua. Kyllä, kyllä. En halua. No niin, mä oon kameramies nyt. En halua. Oi, niin iso jo. En halua. Iso. Se on niin iso. Mä voin tehdä. Ai, Alisa. Niin kuin äidin vuoro, äidin vuoro. Arto Veikka. Eikä Alisa. En halua. Buu. Miksi ei? Mene, Alisa. Miksi et halua? Pelottaa. Mutta Alissakin ihan rohkealla. Oi, tuolla on. Myöhemmin se toinen. Joo, toi lentää taas niihin. Odota. Toi menee suoraan tonne. Laita sitten vähän kato ihan Bibi suoraan sitten. Laita suoraan, oi tänne on. Vähän toivaalle päin. Taivaalle päin on niin. Siis äijä niinku haluu niinku osua. Ai, sitä. Itse se lentää suoraan tänne. Niin, älä sitten sinne. Sitä. Oi! Yung pinakamalaki yun. En enää osta tuollaista. Miksi? Ei ole varaa. Se on 10 euroa. No niin, loppu. Loppuuko noin? Syötä sitä Bibi niitä. Pidetellä Bibi. Mä syötän toi. Meillä on vielä Sen sä sitten. uskallat sitä? Joo, se ei lentää. Se ei räjähtää sitten. Pidetellä Bibi. Se on jo Mene sun taas. Voi olla kameramies. Otetaan ne suuntaan näin. Tässä. Ei kun mä oon pidempi kato, niin on parempi. On tänne se. Niin kato. Mulla on tässä toinen. Arto. Mulla on tässä toinen. Sitten sä voi katsoa lähemmäksi sitten. Katso Bibi. Katso, se on tässä sitten. Sä voi vähän lähemmäksi sitten. Onko se pieressettä? Jos sä aloit numero, no siellä sä voi vaan aina Oh sitten. my god. Tuli tänne. Oi, lopettakaa sitä. Noniin. Arto. Mitä? Mitä se oli? Vittu mikä pelle. Oliko tää? Sama Bibi. Tää on 2 Bibi, missä oli toinen? Mikä se toinen? Shut up. Shut up. Tuliko mukaan siitä niin oranssi? Mikä? Ei. Mitä se on nyt? En mä tiedä. Niin. Ei tässä. Shut up. Ui, Mä sanoin sitä vielä. otat ihan mustana. Mitä väliä sillä? Menikö oikein mitä rahaa? Katsotaan. Lait sä ne molemmat? Joo. Yhden, mä kokeilen yhden. Olit siellä, tänne Bibillä tänne. Tule lähemmäksi. Oi joo, kokeile Bibillä. Tule Arttu lähemmäksi, Arttu Bibi. Kokeile. Ja sä Bibi laita sitä ne valot siellä. Arttu, me pois siitä tästä hei. Noniin. Pöllöö. Tapi ota saman aikaan Bibi kova. Syttyykö sä? Mene. Eikö mene? Sä voi pausia. Sä voi pausia. Se rehtää sun naamaa Alissa. Bibi uudestaan. Oh my god. Laita vähän eteenpäin. Noniin. Onko siinä rekoilee, kun sitä pitää tolleen hakata? Tätä Bibi minä. Millainen tää on? Tätä Bibi minä. Mitä hyvä on? Ihanaa. Oi. Mistä sä hait joku popcornin? Kaksi vaan.
Oliko se noin huono? Paljon sä käytit rahaa tuohon. 5 euroa vain molemmat. Vielä. Vielä toinen bibila. Suuvarukuva Hemä Xn. Okei. Toinen bibila. Myöhemmin katso. Sä voit katsoa eka. Sä voit pelitellä tätä. No niin. Anna Arvia. Ota. Me soi päällä. Okei. Älä, se on liikaa bibila. Siinä on se teippi päällä, niin esitys sen takia. Odi sä bibila. Hullu. Oi, kaunis tuolla on. No niin, Serita. Valmis, Alisa? Siinä on se vitun teippi. Okei, Serita. No niin, se tulee. Voi. Oh. Oh, galing. Uy, 4 pa si Oli. Vielä yksi. Se on 5. Wow. 5. Meillä on vielä yksi. Joku pieras. En. Olit sinä? Enhän. Mitä sä olet vieressä? Pitali, miksi? Okei. Hätällä. Miksi sä juvalo? Katosi kuu. Kuu on valot. Wow. Yes. Happy New Year. Yay! Happy New Year! Pakai dulu, kadel dia minta. Ada satu tanah. Si, itu dia kata. Si, ada satu tanah kata. Wah, kata Happy New Year. Itu dia kata. Ada Alisa. Happy New Year. 2026. Okay. Tapos na din kami magpaputok, guys. Grabing lamig. Lamig siya sa kusket ito sin. Yan, back to home then. Preparing ng aming evening. The late snack. Dinner after ng fireworks. Ice dito sa snowflakes, naging ice na dito sa lupa. Ayan na. Sausage and meatballs lang ang aming for late dinner after ng fireworks, guys. With potato salad. Ready na, go to oven. Done the food for my kids, guys. Ayan na yung sausage with salad, potato salad, and beetroot salad. It's eating time, kids. Sure, man.